Moi vaan! Tällä videolla mä näytän teille, miten mun tilauslomake toimii. Eli kuinka voit tilata Hanna Männikkälahden eli minun kirjoittamia selkokirjoja. Nämä on kaikki selkomukautuksia, eli kirjoja, jotka joku muu on kirjoittanut ensin ja sitten mä oon kirjoittanut ne helpommalla suomen kielellä. Nämä ohjeet on ensin englanniksi ja sitten alempana suomeksi. Mä scrollaan eli rullaan alas tähän suomenkielisten ohjeiden kohdalle. Ihan alussa on linkki mun selkokirjojen laskeutumissivulle, jossa näet kaikki mun tähän asti kirjoittamat selkokirjat. Mä teen muuten uuden videon sitten, kun tulee lisää kirjoja ja mä juuri nyt poistin äsken edellisen videon, missä oli vielä niitä muutama muu kirja, jotka on nyt loppuun myyty. Mutta tässä on siis linkki mun 14 julkaistuun selkomukautukseen. Ja tässä lukee, että 5 kirjan painos on jo loppu, mutta voit lainata ne kirjastosta. Mulla on tämmöinen mun mielestä suorastaan nerokas ja kuluttajaystävällinen ratkaisu, että kaikkien kirjojen hinta on sama. Todellisuudessa mä itse maksan niistä vähän eri hinnan, mutta mä ajattelin, että ostajan kannalta on helppoa, kun kaikki kirjat maksaa yhtä paljon. Mutta tämmöinen juttu mulla on, että jos tilaat 1 tai 2 kirjaa, niin silloin 1 kirjan hinta on 26 euroa. Mutta jos tilaat 3 tai enemmän, niin silloin 1 kirjan hinta on 21 euroa. Ja postikulut, mä oon niistäkin tehnyt tällaisen mahdollisimman selkeän paketin Suomeen. Eli 1 kirjan lähetyskulut Suomeen on 4 euroa ja 2-4 kirjaa mahtuu sellaiseen pakettiin, että sen hinta on 6 euroa. Mutta jos ja kun tilaat kirjoja jonnekin muualle kuin Suomeen tai tilaat Suomeen vielä enemmän kirjoja, niin voit tuota postin nettisivulta arvioida itse sen paketin tai kirjeen postikulut. Ja kaikissa näissä hinnoissa on mukana arvonlisävero, joka on muuten tällä hetkellä 14% Suomessa. Ja tässä alla on, no mäpä näytän sen nyt. Täällä alla on lomake, johonka sä voit merkitä, mitä kirjoja sä tilaat. Näissä on myös kirjan paino, jos haluat arvioida itse sen postimaksun. Mutta tässä on tosiaan tällä hetkellä myytävänä olevat kirjat ja lisäksi mä oon laittanut tänne 2 ilmaista kirjaa, eli Kielen elämä äänikirja ja Opas koululaisen vanhemmille e-kirja. Jos et tiedä mitä nämä on, niin voit ja haluat lukea ne, niin voit valita nekin ja sitten mä lähetän sulle linkin, mutta ei maksa mitään. Mutta tosiaan tämä toimii sillä tavalla, ja tässä on kuva kaikista tällä hetkellä myynnissä olevista kirjoista. Tämä toimii sillä tavalla, että täytät tämä lomake ja sitten mä avaan sen ja lasken postimaksun ja lähetän sulle vahvistussähköpostin. Eli tämä mun lomake ei ole mikään maailman nopein, mutta mun mielestä, tai siis on se ihan nopea, mutta että et voi vain klikata ja maksaa ja kirja tulee, vaan mä haluan, että mä voin kirjoittaa sulle ja varmistaa, että moi, tilasit nämä 3 kirjaa, onko se ok? Koska mä en halua, että sulle tulee mitään yllätystä, että jos sä oot vahingossa tilannut jotakin väärää. Ja se on mun mielestä toiminut ihan hyvin. Näitä kirjoja on tilattu multa nyt elokuun alusta lähtien 50 kertaa. Pienin tilaus on 1 kirja ja suurin tilaus taisi olla 8 kirjaa kerralla. Niin se toimii mun mielestä hyvin, että mä lähetän sähköpostia ja varmistan, että sä tilasit niitä kirjoja, mitä halusit tilata. Ja joskus siinä mä myös tai tilaaja haluaa kysyä jotain, niin se on kätevä tapa saada sitten suora yhteys tilaajaan. Mutta sitten kun sä oot vastannut mulle, että se on ok, niin sitten mä tilaan ne kirjat kustantajalta ja lähetän ne sulle ja lähetän laskun. Ja sä voit maksaa verkkopankissa, se on kaikista kätevintä mulle, mutta jos haluat, niin voit maksaa mobiilepeillä
tai esimerkiksi Wisen tai PayPalin kautta. Ja voin myös lähettää verkkolaskun, jos tilaat jonkun yrityksen kautta. Ja sitten kun sä oot maksanut sen kirjan tai tilauksen, niin mä poistan kaikki tiedot mun koneelta ja niin kuin Google Drivesta sen jälkeen, eli sun osoite ei jää mihinkään mulle talteen. Ja jos asut Jyväskylässä tai käyt täällä joskus, niin sä voit myös säästää ja tilata kirjat niin, että sä haet ne muuta Jyväskylästä ja tavataan jossain tai voit hakea ne muuta kotoakin. Eli tässä oli siis tämä mun selitys englanniksi ja suomeksi. Ja sen jälkeen on sun sähköpostiosoite, sitten on mun mainos tai mun kuva näistä kirjoista. Ja, ja tässä on vielä tämmöinen linkki blogipostaukseen, jossa on pieni kuvaus kaikista näistä myynnissä olevista kirjoista. Mä tein tämän sen takia, että joulukuussa tuli aika paljon tilauksia, missä miehet tilasivat vaimolleen ja tyttöystävälleen selkokirjoja, mutta ne ei tiennyt, mitä ne tilais. Niin sitten sen inspiroimana mä kirjoitin tällaiset pienet kuvaukset kaikista kirjoista, että ne miehet ja poikaystävät osais paremmin tilata sitten oikeanlaisia selkokirjoja. Mutta joo, eli tässä on kuva näistä kirjoista ja sitten on tämä kätevä lomake tai kätevä kohta, missä vain klikkaat ne kirjat, mitkä haluat tilata. Ja jos haluat tilata useamman kappaleen jotain kirjaa, niin sä voit kirjoittaa sen tähän. Esimerkiksi oppilaitoksiin on tilattu muutamia kirjoja, useita kappaleita, niin sen voi kertoa sitten tässä. Sitten mä tarvitsen sun osoitteen ja jos se on paketti, niin mä tarvitsen myös puhelinnumeron. Ja sen jälkeen ei olekaan enää mitään muuta kuin, että mä kiitän tilauksesta. Ja tosiaan yleensä on lähettänyt sen sähköpostin noin vuorokauden sisällä. Ja jos saatte multa sähköpostia, niin muistakaa vastata siihen, koska esimerkiksi tällä hetkellä mulla on yksi tilaus, jossa on tilattu 5 kirjaa, ja mä oon jo 3 kertaa lähettänyt siihen sähköpostiosoitteeseen varmistusviestin, mutta en ole saanut vastausta, niin en myöskään halua lähettää kirjoja enkä laskua, jos en ole ihan varma, että tilaaja oikeasti haluaa ne tilata. Koska joskus tietysti voi olla yllätys, kuinka paljon se lähettäminen maksaa, jos tilaat kirjoja vaikka Australian tai USAhan. Mutta tämä kirjakauppa on mun kiva pieni harrastus. Koska mä olen itse kirjoittanut nämä kirjat, niin mä saan itse asiassa ei tämä mikään salaisuus. Mä saan avaimen kirjat itse vähän halvemmalla, niin mä tienaan siitä muutaman euron, että mä myyn niitä itse. Kielen elämää mä saan myös vähän halvemmalla, mutta se alennus on niin minimaalinen ja mun täytyy maksaa postimaksu, että kielen elämän teille myyminen on mun kautta on ihan plus miinus nolla. Eli jos haluat tukea mua, niin tilaa kielen elämä itse suoraan Laatusanalta, mutta muut kirjat tilaa muun kautta. Ei kai, tilatkaa vaan ihan kaikki nämä kirjat muun kautta, koska se on hauskaa ja mä oon tosi hyvä tekemään paketteja nykyään ja mä osaan myös asioida postin sivuilla kiroilematta. Mä osaan käyttää helposti kuoria, jolla säästää muutaman sentin, kun lähettää valmiiksi maksetussa kirjakuoressa yhden kirjan. Ja mä osaan lähettää sarjapaketteja. Eli mä oon ostanut postilta valmiiksi 10 kappaletta sarjapakettikoodeja, joten siinäkin säästää vähän. Mutta tämä on mun mielestä helppoa ja kätevää, että nämä hinnat on täällä, yleisimpien tilausten hinta on täällä jo valmiiksi, eli 21 tai 26 euroa per kirja ja sitten painosta riippuen postimaksu on mitä on. Mutta olen täällä, odotan tilauksianne, ottakaa yhteyttä ja täyttäkää lomake. Moi moi!